Pronssi on poikaa, siitä ei ole epäilystäkään. Kotijoukkue Blues maisteli vuosi sitten seuran ensimmäistä SM-liigamitalia, kun Petri Matikaisen suojattien kaulaan ripustettiin hopeat. Kalpan ainoa mitali on niin ikään hopea keväältä 1991. Pekka Virran miehistö ei pronssin osalta mitään sattuman varaa, sillä joukkue lensi Helsinkiin jo eilen valmistautumaan kauden päätöspeliin. Tunnelmaa Baron-areenalla pitäisi riittää, sillä espoolaisten kiekkoilun ystävien lisäksi hallilla on pronssiottelua seuraamassa yli 500 savolaista. Blues aloittaa pronssipelin väkevästi. Toni Häppälä yrittää huiputtaa kalpavahti Mika Oksaa vanhanaikaisella, mutta espoolaislähtöinen peräinvartija peittää patjalla. Mutta heti seuraavassa vaihdossa tutinaa Kalpan alakerralle ja aiheuttaa Bluesin kokoonpanossa ykköskentäksi nimetty Stefan Öhmanin johtama Vitja. Kolmikko ahtaa yhteen vaihtoon 3 tekopaikkaa ja lopulta kolahtaa. Öhmanin syöttö löytää Ryan Kellerin ja kultakypärä kumauttaa tarkasti jo pudotuspelien 9. täysosumansa. Kanadalainen nousee samalla jakamaan yhden kauden playoffsien maaliennätyksen joukkuekaveri Toni Kähkösen kanssa. Eihän niitä maaleja kukaan laske, kuulee usein pelaajien suusta, mutta palturia taitaa olla, sanon minä. Kähkösellä on mahdollisuus nousta jälleen yksinään pörssikärkeen erän lopulla, mutta 10. osuma jää haaveeksi. Kalpaan tasoittaa puntit toisen erän alussa kotijoukkueen avustuksella. Blues-pelaajat kolaroivat ensin keskialueella ja sortuvat sen jälkeen harhasyöttöön kohti omaa maalia. Kalpakonkari Niko Mikkola on ajan tasalla ja karkaa läpiajoon. Kokemus ei ole tällä kertaa kuitenkaan valttia, sillä Mikkolaa 15 vuotta nuorempi Mikko Koskinen torjuu kiekon. Mutta seuraavasta tilanteesta Blues-vahti ei puhtailla paperilla enää selviäkään. Koskinen yrittää epätoivoisesti sörkkiä mailalla Jyri Junnilalta kiekkoa, mutta pelaa vain itsensä tilanteesta ulos. Kalpahyökkäjä huomaa tämän ja tinttaa uransa toisella pudotuspelin maalin ajassa 23-36. Kannustuksen perusteella voisi luulla, että pronssin kohtalo ratkaistaan Niiralan Montussa. Äänekkään fanijoukon edessä pelaava Kalpa syttyy toisessa erässä. Tässä yrittää kolmoskenttää ja viimeisenä Tapio Laakso. Erkki Raimäki lähetetään edellisestä tilanteesta istunnolle ja Kalpan ykkös-YV tulee hoitamaan hommansa. Ville Varakas toimittaa kiekon maalille ja Toni Mäkiaho tuikkaa mailansa väliin. 4 SM-pronssia jahtavalla Mäkkärille osumaan kevään 4. ja uran 17 pudotuspeleissä. Kilpirinnat eivät vetäydy kuoreensa päätöserässä. Kalle Saastelille pelataan paikka vastahyökkäyksen päätteeksi, mutta 5 SM-kullan ja 3 pronssin onnellinen omistaja ei tästä paikasta osu. Blues hyppää tämän jälkeen kaukalossa kuskin paikalle ja Petri Matikainen antaa Stefan Öhmanin nipulle vastuuta. Ryan Keller on jatkuvasti hääräämässä Kalpa maalilla, mutta kanadalainen ei onnistu tästäkään paikasta tasoittamaan ottelua. Blues hakee lopussa tasoitusta ilman maalivahtia, mutta osumia Espoossa ei enää nähdä. Kalpa ottaa tiukan taiston jälkeen 2-1 voiton ja kruunaa komean kautensa seurahistorian ensimmäiseen SM-pronssiin. Mitalien hakuun lähdetään omistajakapteeni Sami Kapasen johdolla. Kapanen oli voittamassa jo 18 vuotta sitten kasvattajaseuralleen ensimmäistä mitalia 17-vuotiaana pojan klossina. Mitali on ensimmäinen myös päävalmentaja Pekka Virralle, joka jatkaa Kalpan peräsimessä vielä ainakin seuraavat 2 kautta. SM Pronssia 2009